täytyykö ostaa kaikki hevelit itse jo heti alusta? Kurssille lähtee mukaan, niin ei taisi olla mitään. Pelkkä fyysinen ja ruuhenkinen kuntoon. Kohdellaan niin kaikki on. Loppu tulee kerrottavasti. Ja ilmailussahan yleistä, että kaikki harrastus maksaa. Ja tota, noin, niin mikä on semmoinen harrastus, joka kaikkia rahoja veisi? Niin, tota, mitä tommonen kurssin hinta maksaa, jos haluaa kurssin käydä läpi, että saa oikein luvan? Kuinka kauan tuollaisen kurssin suorittaminen kestää, jos ruvetaan niin puhumaan viikonloppuja, niin ehkä se viikonloppukurssina vai onko sitä viikkokursseja kesällä vai mitä te toimitte? Tampereen tuossa juuri se ekstra vettä, niin alkaa olla kollissa ne paitsi, jos se on keltaista. Silloin se ei ollut pelkkää ballastia. Tässä tuota seuraavaksi vuorossa Tampereen kevytkilpailukerho on Pirkanmaan alueella toimiva varjoliitokerho ja se on perustettu vuonna 1999. Jäseniä tällä seuralla on 16.